Huomattiin, kaikki vihjeet selvittiin. Herta rinnaton, saa rosvot kalpenemaan. Ja Hertaan on. Hän pahat aikeet vastkantiin. Sherlock ja Kid. Nyt mennään. Keksitkö sinä, kuka saa Kerry sai kameleontin koskelman sekään? Villi, kohtaus, jakso 4. Ja käy! Olet liian herkki. Nyt riittää, haluan paritella. Sinulle rasio, paketti, laatikko, rasio. Kiitos. Laatikko, paketti. Pieni Laatikko. sinulle. Allekirjoitus, salainen ihan. Vau, vau, vau. Ramppi. En tiennyt tuosta ongelmasta. Sain valtavan juustoa pyllin harjoitellessani Norven kanssa. Valitettavasti näin on. Eihän sinulla ole ramppika. Muiden arvostelun pelkoa, joka johtaa tärinään, joka johtaa kurkun kiristymiseen, joka johtaa hikoiluun, joka johtaa ahdistukseen, joka johtaa joka johtaa joka johtaa joka johtaa Sherlock Jakki-puhelimessa. Hertta, kameleontilla on ongelma. Mikä? Tohtori, söiköhän liikaa Ei, tämän kameleonoidin krotoforit joutuivat omaehtoisin ja rikollisen masturbaation uhriksi. Pelkäänpäätteisesti nahkan luonnollinen sävypalaudu. Ammattikielellä sitä kutsutaan pelkäänpäätteelliseksi. Hän on vielä viikkoihin. Tsemppiä. Juu, sitä että enää saa panna juustoa ja pylliä. Älä huoli, kameleontti. Saat kyllä pian. Sherlock, taisin laskea. Noiden värien piirtäjä on ammattilainen. Hän osaa myös käyttää videokameraa. Hyvin päätelty. Katso, näkyy kuva. Mennään kuulustelemaan lintua. Huomenta, paratiisilintu. Huomenta, maistuisiko juotava? No kyllä. No sepä harmi, koska minulla ei ole... No haista vittu sit. Kameleontti nuolee toisia toistuvasti. Taidat olla tyytyväinen. No taatusti. Entäpä sinä, nuori etsivä?